vanhempi kuin peli Tuppurainen ja Suomen poliisivoimista. Hyvää päivää! Tässä teidän korvalassanne on jotain vikaa. Aloitte. Takana ei ole kuin vanteet. Ja Wunderbaumi tuossa peilin alla heikentää näkyvyyttä. Auton melutaso on aivan liian korkea. Eikä teidän korvalanne ole edes katsastettu. Mennäänpä tonne auto. Mee ammattikoulun, siihen ammatin saat. Sen jälkeen voi tehdä niin ihan mitä vaan. Vaikka nostaa pyökkerin, tiskiltä rahaa, ostaa Wunderin ja lisätä korollaas vaan. Sillä voi pukeutua ihan niinku haluu. Ei haittaa vaikka, nenä saa vähän räkävalu. Nappi verkkarit on päivän hittiä. Löysät housut on hintareiden sittiä. Muistakin pitää ekoasi yllä. Saat toki kuunnella meitä kyllä kyllä. Kunhan vain soita tarpeeksi luja, et sanois ei ymmärtäis kukaan. Sullehan ei riitä mikään pikku vahvari, sellaisia käyttää vai lukiopoika runkkari. Sullahan on korollassa nostettu perä, ja levikkeet joille ei muut vertoja vedä. Eikö sulla ollut joku tyttöystävä Maija? Oliks se sittenkin joku vitu raja? No ikä silloin, ainakin 12 vasta. Onko kiva taluttaa kadulla lasta? Iltaisin sä ajat kylällä rinkiä. Hei jätkä, saaks mä antaa sulle vinkin? Samalla bensalla aestit vaik kuuhun. Vois toista pala köyttä ittää itteet puuhun. Vaimut sään, esität kiviä. Siks haluut työttää kylällä rinkiä. Yrität saada kytis alaikäs mimmi. Jos ei onnistu, laitetaan soimaan lisää himmiä. Nyt lähtee autos, isompia ääniä. Sori mut sua, ei voi ku sääliä. Nyt ainakin kaikki sut näkee. Jopa silloinkin kun korollas hyytyy mäke, joo. Tervetuloa, minä olen psykologi Andersson. Teillä on tällaista niin sanottu korolla-syndrooma. Se johtuu lähinnä liiallisesta pilluringin ajamisesta. Onko teillä pillua? Jaa. No, minä suosittelen, että hankitte sellaisen. Niin tähän itse syndroomaan meillä on sitten kaksi hoitovaihtoehtoa, eli joko ammattikouluun tai lobotomia. Molemmilla saadaan kyllä ihan sama vaikutus, että saat itse valita. Amis on kaiken taidon kehto, siepä te tää, tiedettämätön ehto. Se, mikä tekee susta kovemman jätkän, on se, kuka käärii tiukemman sätkän. Jos kadulla kävelee lukiolainen vastaan, se on varma, että amis tykki saamatta. Lukio hintit on täysin perseestä, yläastel kaverta, nase sitä erheet. Amishan muokkaa täydellisiä aivoja, saman tulokseen pääsee valitsen lopotomia. Älykkyys osamäärä, hipokengän numero, sehän ei haittaa sitä kovempihan on. Heikimmat valitkaa siis amisjätkä, niiden käsissä käännetyyn sätkä. Niiden aktiikin kestää puoli minsta, ikkuisuus brokkispa korolas vahaa. No niin, sä oot taas konstaapeli Tuppurainen, hyvää päivää. Tässä teidän korolassa näyttäisi olevan edelleen vikaa. Se ei ole edelleenkään rekisterissä. Puoletapa tuon alkometriin. Hyvä. Annapa se koskulluvun etsintä. Kiitos. Näyttää 3,5 promillea. Mennään tuonne autoon.